Tällä videolla me osallistutaan kilpailuun, jonka järjestää Suomi-seuran matkatoimisto. Aiheena on Unelmien häämatka. Janne ja Henrikka Unelmien häämatkalle Islantiin. Miksi? Islannin ponit, tietysti. Tyylikkäät ihmiset, pitkät aamukahvit, pohjoismainen design, Ja keissiireissä kylpeminen. luonto, Vuoristot ja hiihto. majakat, villapaidat, Villapaidat, se on hyvä. Villapaidat. Björk, Sigur Ros. festivaalit, Mä en sanoa kieltä. Ja kiipeileminen Vatnajökulla. rakkaus, rauha, rinkat, Valaanpyynti. Ja tietysti Islannin huskit. mitkä? Islannin huskit. Ja tällä älyttömällä videolla me voidaan voittaa matka New Yorkiin Islannin kautta ja takaisin. Käykää siis äänestämässä teidän lempivideotanne, eli meitä, tässä ylänäkyvässä osoitteessa. Mä en kestä tätä markkinointia.